Mulla on tässä vieraana Julius Kentala Kokkolasta, nuori mies, joka on tullut uskoon 5 vuotta reilusti sitten, jonka taustalla on erittäin voimakas päihdetausta. Ja lyhyesti Julius, mainitsen vähän, mitä kaikkia aineita meni. No mä sanoin, että kaikki aineet meni. Aluksi aloiteltiin ekstaasilla ja kokaiinilla, eli viihdekäytöllä siis. Myöhemmin sitten vedettiin piriä koko ajan ja muita aineita lakkaa, lääkkeitä, amfetamiini tosiaan niin kuin sanoin ja kokaiinia. Aina myös paljon alkoholia oli veressä. Ja käytin myös kovia steroideja, vedin ihan trenbolonia ja testosteronia ja muita nappeja naamaa siinä vielä lisäksi. Ja kuitenkin sulla oli vähän tällainen kristillinen tausta, koti oli uskova ja oli urheilijatyyppi, mutta tämmöiseen kierteeseen jouduit. Joo, kyllä. Eli pikkuhiljaa alkoholi, kannabis, sitten vähän vaikeita elämänkokemuksia tuli sitten erilaisten sattumien kautta ekstaasia ja sitten alettiin tosiaan viihdekäyttää. Ja sitten siinä tapahtui tällaisia, niin kuin sanotaan, vauhtia ja vaarallisia tilanteita. Sua ammuttiin. Kyllä. Ja tähtäin taisi olla ihan... Joo, päähän halusi ampua, mutta herra varjeli, että sain siinä sohittu pesarilla vähän, niin se ampui sitten jalkaan. Ja sen jälkeen sitten tapahtui vielä toinenkin. No pari kertaa muissa paikoissa koettiin aseella uhata ja ampua, mutta pääsin aina paikalta pois ihmeen kautta. Ja sitten tosiaan oli muita väkivaltajuttuja, mutta tosiaan pahoinpideltiin niin pahasti, että halvaantui toinen vasen jalka siis vyötäröstä alaspäin niin, että se ei liikkunut ollenkaan enää. Ja oliko näin, että siinä vaiheessa kainalosauvan kepin kanssa menit Kokkolaan? Jep. Ja siellä neurologiselle osastolle? Jep, siellä oltiin sitten kuukausi miettimässä. En ollut mitään katkaisuhoitoa ja mitään koskaan käynyt, se oli mun katkaisuhoito se. Ja mitä lääkärit sanoi diagnoosina jalasta? Lääkärit sanoi, että tuskin paranee, että he ei tiedä, että paraneeko, että ei mitään toivoa ollut sillä paranemisesta. Ja siellä sitten tapahtui tämän kohtaaminen Jeesuksen kanssa. Kyllä, vanhemmat tuli käymään osastolla siellä mun luona ja sanoi, että Herra on puhunut heille selvästi, että jos mä en kosta mun pahoinpitelijöille, niin Herra parantaa mun jalan. Ja mulle tuli monta yhteydenottoa että kostamisesta, mutta mä sanoin kaikille, että ei tarvitse kostaa. Ja myöhemmin estin kaikki numerot ja tartuin kiinni tähän iskä ja äiti sanaan ja kohtasin sairaalassa Herran ja lähdin myöhemmin lähiseurakuntaa, baptistiseurakuntaa. Aloin siellä käymään. Ja sitten tapahtui niin, että niin kuin sanoit, niin entiset jengikaverit lupas kostaa sinun puolestasi, mutta isä ja äiti sanoi, että jollet kosta, niin sinä paranet. Kyllä, juuri näin. Ja se opetus on jatkunut tähän päivään asti, että edelleen Herra sanoo, että jos et kosta, niin että mä pysyn tällä tiellä, että mä en enää ole koston tiellä. Ja oikaisepa nyt vähän sitä jalkaa siitä. Joo, hyvin toimii, että nyt... tää on ihan siis täysin toimii jalka ja mulla on sen myötä tulevaisuus ja toivo nuorella miehellä, että pystyy kävellä, juosta ja käydä kuntosalilla ja tehdä töitä ja koko elämä edessä vasta 28,5-vuotias. Niin, että ei käynyt niin kuin lääkärit sanoo, vaan kävi niin kuin isä ja äiti sai Herralta sanan. Että... Kyllä, eli ihmeen kautta. Kiitos Jumalalle, näin se on, että kun me säilytämme ja annamme anteeksi, niin me itsekin parannumme. Kyllä. Ja nyt sä oot ollut työelämässä. Mä oon opiskellut itteni kokiksi ja meillä on perheen oma lounasravintola, missä mä oon yrittäjänä nyt mun mummon kanssa. Tehdään yhdessä sitä hommaa
ja olen nyt 1,5 vuotta ollut siinä ihan sitten töissä koulun jälkeen ja tälle. Joo, kiitos Jumalalle. Ja tänä päivänä Jeesus on Herra. Jeesus on Herra. Sanoisin jotain muuta, jos olisi jotain isompia sanoja, mutta ei ole. Että Jeesus on Herra ja mun koko elämä ja kerta kaikkiaan paras ystävä. Kiitos Jumalalle. Kiitos Julius ja jatketaan eteenpäin ja siihen, mitä Herran kanssa. Kyllä. Joo, siunaus läheltä seuranneena nämä 5 vuoden taistelut, joitakin asioita, jotka antavat sinua paremmin ymmärtämään, mistä syvyyksistä on noustu ja mitkä tekijät ovat auttaneet tässä nousussa. Mutta ensiksi lyhyesti ajattele nuori mies, jolla kaikki hyvin, hyvä koti, uskova koti, lahjakas jalkapalloilija, johonka kykyjen etsijätkin olivat kiinnittäneet huomiota. Kaikki oli auki, elää eteenpäin, menestyä elämässä. Sitten hyvin pienistä tekijöistä ja aivan kuin elämän sattumista alkoi luisu alaspäin. Ja se onkin muistutus kaikille nuorille, että ei kannata ottaa sitä ensimmäistä askelta syvyyksiin päin, sillä se vie sellaisiin syvyyksiin, joihin on helppo joutua, mutta josta on vaikea nousta. Raamattu sanoo, joka syntiä tekee, on synnin orja. Mutta Julius, kiitos Jumalalle, niin kuin kuulimme todistuksesta, se mikä oli ollut kadoksissa, löytyi kovien kohtaamisten ja tapahtumien jälkeen siellä Kokkolan sairaalan neurologisella osastolla usko Jeesukseen. Jeesus sanoi ja Raamattu sanoo, usko silmät luotuna uskon alkajaan ja täydelliseksi tekijään Jeesukseen. Ihminen tarvitsee kiintopisteen, johonka katsoa, jonka mukaan suunnistaa, jota kohti kulkea. Ilman sitä hän on harhateillä ja tuulten ja virtojen vietävänä. Ja se on se ensimmäinen askel tässä Juliuksen selviytymistarinassa, että hän löysi takaisin kadotetun kiintopisteen Jeesuksen. Ja näiden vuosien aikana seuranneena niissä syvissä vesissä Juliuksen kamppailua, hänellä on aina ollut katse Jeesukseen, ei vain tätä elämää, vaan tulevaa elämää, iankaikkista elämää varten. Oli vaiheita, jolloin hän ajatteli, että hän ei selviä, hän ei jaksa, mutta aina oli tämä tunnustus, Jeesuksesta en tahdo luopua, hänellä on elämä, kun tämä elämä päättyy. Ja muistan, kun Julius oli selvinnyt ja sen jälkeen hän otti ensimmäisiä askeleita ja alkuun kaikki näytti todella hyvältä. Mies pääsee nopeasti jaloilleen. Hän oli innokas todistamaan uskostaan Jeesukseen. Todisti jopa ihan ensimmäisenä kuukausina radiojumalan palveluksessa tuhansille ja tuhansille ihmisille. Ja myöskin hän tuli seurakuntaan ja ei kauan uskontulonsa jälkeen, kun hän halusi seurata Jeesusta ja otti kasteen Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimeen Kokkolan baptistiseurakunnassa, jossa hänet kastettiin upottamalla. Sieltä hän nousi innokkaana. Mutta aivan niin kuin Jeesuksellakin, kun hän oli täyttynyt Pyhällä Hengellä, hänet johdatettiin erämaahan paholaisen kiusattavaksi ja koeteltavaksi. Ja en nyt sano, että Juliuksella
olisi tässä mielessä sitä ollut, mutta joka tapauksessa alkoivat kovat koetukset. Ja niiden kovien koetuksien alku voidaan sijoittaa niihin aikoihin, kun nämä pahoinpitelytapaukset, joista hän kertoi, ja joita oli useampiakin, jotka oli vakavia, henkeä uhkaavia, niistä alettiin käymään oikeutta. Ja tuo oikeusprosessi aivan kuin laukaisi tuon nuoren miehen Juliuksen sielun elämästä jotakin, joka vei hänet syvälle pimeyteen ja koviin ahdistuksiin. Ja uskon näin vakavasti, että vaikka siinä oli taustalla tällainen traumaattisten kokemusten ylösnousemus sieltä sielun syveristä, mutta niihin yhdistyi myöskin aivan tällaisia demonisia, koettavia, fyysisesti koettavia hyökkäyksiä ja painostuksia ja mitä erikoisimpia ilmiöitä ja ajatuksia tulvi hänen mieleensä. Kaikki oli ollut hyvin ja aurinkoista ja yhtäkkiä jotakin tuolta sielun syvyyksistä nousi. Ja nuo tilanteet olivat niin ahdistavia, että muistan monta kertaa Juliuksen, mitenkä hän oli kykenemätön olemaan sosiaalisessa kontaktissa muihin ihmisiin, jopa omaan perheeseensäkin. Hän vetäytyi sinne omaan huoneeseensa ja oli siellä suljettuna joskus päivä ja melkeinpä viikkokausia omissa peloissansa. Joskus kun pääsimme keskustelemaan, niin hiki virtasi hänen otsallaan niissä ahdistuksissa, joissa hän oli. Mutta yksi oli aina selvää. Julius halusi pitää kiinni Jeesuksesta. Hän sanoi Jeesusta en jätä, minulla ei ole mitään toivoa, jos luovun, vain pimeys odottaa. Ja toinen tekijä tämän kaiken koetuksen keskellä, hän rukoili. Hän vietti tuntikausia rukouksissa ja huusi Jeesusta avuksi. Ja myöskin luki Raamattua. Suunnaton Jumalan sanan nälkä oli hänen sielussaan. Ja niin aikoina, kun hän luki Raamattua, niin nuo ahdistukset, ne aivan kuin antoi periksi, väistyivät hänen kohdallaan, vaikka keskittyminen oli vaikeata. Mutta joka tapauksessa hän etsi. Ja kiitos Jumalalle, suurena apuna oli hänen uskova kotinsa, isänsä ja äitinsä, joiden kanssa hän pystyi kommunikoimaan ja samaten kuin myöskin sielunhoitajan kanssa. Kaiken keskellä jatkuvasti näkyi tämä luja päättäväisyys seurata Jeesusta ja käydä tämän pimeyden lävitse. Nuo pelkotilat ja ahdistukset tulivat sieltä niistä mainoista ja pahoinpitelyistä, jota hän huumeperintöjen ja perinnän takia joutui kokemaan. Ja jostakin sieltä ne kumpusivat järkyttävinä pelkotiloina, ja joka sitten siellä pimeydessä maalautui jonkinlaiseksi demonisiksi hyökkäyksiksi ja vainoiksi. Mutta kiitos Jumalalle, Jumala on uskollinen ja hän piti Juliuksesta huolen näinä pimeinä aikoina. Ja yksi tärkeä vaihe oli, joka kävi aivan kuin Juliuksen mielessä ja se kävi tavallaan, hän ymmärsi sen määrätynlaisen tämmöinen jonkun animaatio-ohjelma, joka tuli televisiossa, jossa kuvattiin tällaista keskiaikaista sotatilannetta, jossa armeijat hyökkää toisiaan vastaan ja toinen puoli hyökkäyksistä huolimatta etenee ja etenee vain. Ja jossakin vaiheessa kävi sitten sellainen aivan kuin, ei niin, että kaikki olisi poistunut,
mutta jonkinlainen voitto ja tällainen asenteen muutos. Julius ei enää paennut, vaan hän alkoi käymään päin ja vastoin näitä pelkotiloja. Ennen hän oli aina vetäytynyt ja joutunut aivan kuin tällaiseen pakokauhutilanteeseen, mutta nyt hän ei vetäytynyt, vaan hän uskalsi tehdä sitä, mitä hän oli pelkännyt ja pelkäsi. Mennä sinne, minne aikaisemmin ei uskaltanut mennä. Suuria voittoja olivat kaupassa käynti ja monia tällaiset normaali tähän elämään kuuluvien asioiden hoito. Ne olivat sellainen jonkinlainen niin kuin kynnyksen ylittäminen tässä rajussa taistelussa, johon hän sitten sai kyllä myöskin tukea sekä vanhemmiltaan että esirukoilijoiltaan, joita hänellä oli. Ja myöskin Jumalan sana monella tapaa hänelle vahvisti juuri tätä, että ei taakse, vaan eteenpäin. Ja siinä tapahtui jotakin siitä, että mitä joku on sanonut, että rohkeus ei ole sitä, että sinä et pelkää, vaan rohkeus on sitä, että sinä teet sitä, mitä sinä pelkäät. Että pelko ei saa sinua enää hallita. Ja Juliuksella oli kyllä koko ajan ollut selvänä, että Jumala on minun kanssani näissä ahdistuksissakin. Aivan kuin selusta olisi tällä tavalla selkeänä, että Kristuksen sovitustyö kaikista painostuksista, syytöksistä huolimatta on minun kanssani. Aivan niin kuin joku on sanonut, että kun pimeimmällä hetkellä pitäisi luottaa Jeesukseen ja Kristuksen täytettyyn työhön, se tuntuu niin kaukaiselta, että tuntuu niin kuin uskoisi valheen. Mutta Julius tarrautui siihen ja hän pääsi aivan kuin yläpuolelle. Ja siitä alkoi hyvin tällainen ratkaiseva vaihe etenemiselle. Jo sitäkin ennen hän oli pystynyt käymään mummonsa ruokalassa työssä lyhyitä päiviä, joskus vaikeina päivinä ei voinut mennä, mutta nyt alkoi tässäkin suhteessa etenemään työn säännöllisyys ja lopuksi niin kuin nytten jo pitemmän aikaa täydet työpäivät loivat aivan kuin järjestystä elämään. Ja vaikka niitä ahdistuksia ja aivan kuin fyysisiä kiinnikäymisiäkin ollut, siitä huolimatta hän ei ole enää peräytynyt sinne lukittujen seinien taakse, vaan on halunnut pitää kiinni niistä saavutetuista alueista, joita hän on voittanut ja voinut jättää taakseen, vaikka painostusta ja vastustusta on ollutkin. Ja kiitos Jumalalle, me uskomme, että kaikkein syvimpänä tässä on tämä luja tarttuminen tähän evankeliumin totuuteen, siitä kiinni pitäminen. Ja niin kuin Jeesus siellä sanoi, pitäkää usko evankeliumiin. Ja siitä meidän täytyy pitää kiinni. Muistan aikoinaan, olin semmoisessa tilanteessa ystäväni kanssa, että mereltä olimme semmoilla niemen luodolla, mereltä kuului hirvittävät avunhuudot. Ja me lähdimme niitä huutoja kohti pienellä veneellä ja tajusin, että joku on siellä hukkumassa. Otin toiseen käteeni, kiedoin semmoisen köyden ympärille, niin että kun tartun tuohon hukkuvaan ihmiseen, niin tämä hukkuva tarttuu minun niin lujalla otteella, ettei hän vedä minua mukanani. Valitettavasti tämä nuori mies oli painunut aaltojen alle, mutta jos hän olisi saanut kädestäni kiinni, hän olisi tarttunut hukkuvan otteella niin lujasti, että sitä ei mikään olisi saanut siitä irti. Ja jotakin tällaista meillä täytyy olla meidän otteemme Jeesuksesta, että olemme valmiit luopumaan kaikesta muusta ja panemaan kaiken muun syrjään ja tarraudumme Jeesuksen käteen
Ja me tiedämme, hän ei koskaan irroita otettaan meistä, jollei me mene hänestä. Sillä Raamattu sanoo, että ei elämä, ei kuolema, ei henkivallat, ei voimat, mikään ei voi erottaa meitä Kristuksen rakkaudesta. Ja ennen kaikkea Juliuksen rohkea uskon todistus ja todistaminen Jeesuksesta, ja joissa hän on saanut kertoa uskostaan entisille ystävilleen. Ja nyt hän on uskaltanut mennä tapaamaankin niitä entisiä ystäviään, ja hän nähnyt, että ne oli vihollisen valhetta, ne vainoamiset. Kukaan ole häntä enää vainoamassa, eikä hänen takanaan, vaan hän on saanut kohdata ja kertoa Jeesuksesta. Ystäväni, tartu sinäkin lujalla otteella Jeesuksesta, vaikka tänään on pimeää. Hän vie sinun pimeyden läpi. Sanohan Raamattu, vaikka minä vaeltaisin pimeässä laaksossa, en minä pelkäisi mitään pahaa, sillä hän on minun kanssani. Kun uskossa tulin uskoon vähän samanlaisessa tilanteessa, missä Julius, niin muistan aina lääkärin sanat, uskovan lääkärin sanat, jotka hän sanoi minua, kun lähdin tuolta sairaalasta. Olavi, se hyvä työ, jonka Jumala on sinussa aloittanut, hän on vievä päätökseen. Tähän asti se on tuonut Juliuksen, tähän asti se on tuonut minut ja tuhannet muutkin, jotka toivottomista tilanteista ovat ottaneet Jeesuksesta kiinni, ja hän on nostanut kalliolle ja pannut suuhumme uuden virren. Hän tekee sen sinullekin. Usko Jeesuksen nimessä ja itsesi hänen käsiinsä. Aamen. Seison portilla, reppu valmiina. On tuolla jotain parempaa, se odottaa. Isä, sinulle, kun jätin hyvästit, sä kyyneleitä vuodatit. Ja kun käännyin syliin maailman, katsoit minun selkääni, hiljaa kuiskaten, tule takaisin kotiin. Hetken maailma näytti kauniilta. En huomannutkaan, kuinka se mua satuttaa. Vaatteet repesi, haavat aukesi ja sydän rikki poljettiin. Kun iski nyrkit maailman, syttyi kaipaus sisimpään ja mä lähdin takaisin kotiin. Paljon pelkäsin, kun näin sun hahmosi. Jo kaukaa sitä katselin ja vapisin. Huusit nimeni, juoksit luokseni. Mä torjuin halauksesi. En rakkauttasi ansaitse, enkä armoa, saanko silti tulla takaisin kotiin?
Hoidit haavani ja pesit puhtaaksi, vaikka tiesit varmasti mun tekoni. Istuit viereeni, hellästi halasit, kyynel silmin huokaisit. Olen odottanut niin, että rakas lapseni jälleen palaisit takaisin, et rakkauttani ansaitse, mutta saat sen armosta. Tervetuloa takaisin kotiin. Tervetuloa takaisin kotiin.